Ja morjesta sankarit. Se on totuuden hetki käsillä. Lähdetään tämän kaunokaisen kanssa kauden ekaan reissuun. Ja pitemmittä puhetta romut jousille. Täältä meillä löytyy iloinen matkaseura Antti. Elefantti. Ja kattokaapa, kun Antilla hieno keleikka täällä. Kullitettu vehe. Kiiltä. Löytyisikö tuolta kullitettu linksi? Ainakin kiillotettu piha on. Englanninkielinen mittaus. Tämä on sujuvasti se sinne meni. Ei ole ikinä onnistunut noin. Varsinko olisi yrittänyt kuvaa. Niin. Kamphet jousilla. Miehet jousilla. Kaikki valmiina. Eirantti, eli Eiran Antti löytyi jousille. Ja olemme matkalla. Mihin me ollaan matkalla? Hemlihaura, place to be. Jospa hukauttaisi nämä vesisatteet tässä välillä. Haluplaan, mutta onneksi tätä saa vielä rahaa. Näin on. Vielä viime hetken kahvit. Suomalainen kahvi. On se vaan. Poistamaa. Vielä sitä moottoriöljyä niinku sillä Ruotsissa. Joo, se on niinku long life välillä ajettu moottoriöljy ja pari kertaa sivettikissan läpi, suolista läpi mennyt. Gourmet. En tiedä miten ne voisi käydä sitä kuvaa. Ei kelit suosi meitä tällä menomatkalla, mutta ei se mitään. Ehkä se tuossa jossakin vaiheessa taas kuivaa vähän tämän kelin. No eipä sillä väliä, kunhan paikan päällä olisi vähänkään pakkasta. Ja ei se haittaa mitä täällä on. Joo, ei. Täällähän on... Se on munasti tämmöstä täällä, sanotaanko näin. Keli on sama, oli juhannus tai loppiainen. Tuli hauska muisto tuossa mieleen. Ihan ensimmäinen, minun ja Antin ensimmäinen enemmän ja vähemmän romanttinen. Kuulostaa siltä, että kerrotaan sitäkin parisuuden reissusta. Riksun reissu. Se oli, sinne lähdettiin vähän niin kuin soitelleen sotaa ja tuli mieleen tuossa, kun näillä reissuilla käyvä, että miten sitä raahataan noita petivaatteita sun muita. Ja sille ekalle reissulle, kun lähdettiin, niin jaha, täällä tullaan pitkäpäin. Niin, ekalle reissulle lähdettiin ja piti hätpäissään jotakin ostaa siitä, että ostettiin sitten makuupussit. Ja se oli vissi joku kiinalaiselle 5-vuotiaalle suunniteltu makuupussi, kun meinas, ettei mahu sinne kyytiin, eli sisälle nukkuja ollenkaan. Ja sitten vielä kaiken hyvän lisäksi me oltiin semmoisella Jeesuksen vanhalla Ducatolla liikenteessä silloin. Ja en tiedä, vuosko se naftaa se masina sinne oleskelutillaan vai mikä siinä oli, mutta siitä eteenpäin ne meidän makuupussit, niin ne haisi polttoöljyllä, eli dieselillä. Ja nyt heti sitten viime talvena päivitettiin tuoreemmat, että ei niitä kannata tyhjää liikaa rahaa laittaa tuommoisiin joutavia asioihin. Tääpä sinne hemmeliaureen lunta tulee vielä lisääkin. Jos nyt tekee hyvää pohjat. Norjalaisen. Joo, mepä täältä lähdetään jatkamaan matkaa. Joo, nähdäänpä illan. Hyvä, moro. På vägen till Hemlighaure. Joo.
lite tankning här. Hanan halba. Ihanan halba. Tämä tankaminen. Köyhällä vois vituutta. Tack ska du ha. Jos meillä on viikonloppuille varattu bensi. Olikohan meillä lyhyellä matikalla reilu 100 litraa miehen. Eli semmonen 35 litraa per ukko per päivä. Kyllä. Eli täydet tankit. Täydet tankit. Ui. Hyviä nämä ruotsalaiset pumput, saa vähän ekstra täyttä. Saa pestä kelekkiä. Rahamiehet pesee kelkan bensan. On muuten aika täynnä. Voisi nyt hypätä sinne astilauvalla, että saat vielä täynnä. Hemliaurilainen tuo kasvojen pesu. Tai sitten heittää tuon korkin, unohtaa sen ja kaasuttaa mun. Saat olla melko hyvä metukka sulla, kun mä olen lemmasen tuosta 98. Jos puhutaan minun vähän kauemmaksi siitä. Sehän on vaan kelkkamiehen flavor ja semmoinen. Joo. Ei haittaa mitään. Sulla on sinistä tuo sinun pensi. Mulla ainakin oli kirkasta. Mä ne laittoi siihen jonkun seoksen. Laittapa se tuo biisi. Näin se alkaa, kuulkaa, meillä matka taittumaan ja ollaan jo loppusuoralla. On mahti homma. Tosiaan viime kauvelahan mulla ei tullutkaan paljon umpisia sitten ajettua, kun meni tuo rossihomma enempi aikaa, mutta nyt voi kyllä sanoa, että tuo uuden Shredderin turbokelekan myötä on kyllä virtaa kintaissa ja on kyllä mukava päästä taas kunnon umpisen hommiin käsiksi. Ja Ootan kyllä kovasti, että meillä löydetään hyvin lunta ja mahtavia ajopaikkoja ja saa pitää porukalla hauskaa. Ja kelekkaankin tekasin tuossa muutaman pikku sääjön ja uskoisin, että nekin pelaa hienosti, mutta sehän meille aika lailla kohta selviää, missä me ollaan menossa. Jatkamme tästä. Ja huomenta. Nyt sitä selvittiin tänne pelipaikoille ja taivaskin näyttäisi, että rakoilee. Ja 6 tuntia nukuttu. Nyt ei se mitta pääse, että ollaan pelipaikoilla ja lähdetäänpä katselle. Löysin mä sentään komean kelin ja jonkun verran luntakin. Mitä Santti on mieltä mestoista näin alakun? On kyllä viimeisen päälle, että ei tämä parempaa aloitusreissua voisi kohta ollakaan. Joo. Hyvä lumi on kyllä. Hauska pelleillä. On. Tuolla mettässä ja rinteissä, niin siellä on yli metriä puuteria. Juuri näin. Elikkä metsän siimeksen seuraavana. Katsotaanpa miten äijien käy. No, aina hyvä kun tämmöisissä mäkipaikoissa niin tehdä tämmönen ylös alas nousureitti, minkä viettää sitten
No, nätti palata takaisin kämpille eli majoitukseen, niin semmonen pikku vinkki. Nimittäin illan kähämmässä, kun takki on tyhjä, niin kaikesta voi tulla aika paljon haastavampaa. Elikkä tämmösen hyvän paanan, kun tekaisee porukalla, niin on nätti liikkua sitten taas takaisin päin. Niin mikä? Tästä alkaa kuusikkorinteet tuonne päin. Niin mitä meinasit, että mitä ajatit? Ajetaan nyt aluksi tässä alueella näin. Joo. Tästähän on nousua puoli kilometriä ainakin. Tähän kaartuukin vähän nousua. Eikö niin? No joo, niin tällä kertaa saatiin. Ei toki tarvi kuunnella. Minä olen vaan painoa siinä. Hei! Aita ajaa. No se siitä. No se siitä. En kehtaa tämmöistä kokkeella, mutta se harvempaa jotain, niin voisi kokkeella miten se mennään tuossa. Ehkä tähän näe, mutta ei se ihan naamattoman helppo väylä ole nousta. Näyttää, tuossa on yksi aukko. Antti sitä varmaan mennyt, mutta lumeen saa jo yhtään pitoa eikä kerroksia, niin nää onhan koko ajan pohjia myöten. Vauhtia saa olla. Miten tuota... Hyvä GoPro. Eikö ole hyvä GoPro? On. Onpoka. Suoraan kuule maikkari lähtee. Nyt kun lähtee suoraan maikkari. Laitoin kaikki defaultit ja kaikki, että jos... Kaikki sille, että ihan sama mitä kameralla tapahtuu, niin aina 360 vaan lähtee kuva. Joo, siis mulla on se sama. Joo. Mutta se siltikin, että saa pois sitä, jos sä painat kaksi kertaa peräkkäin. Se lähtee kuvan mitä painat, mutta et saa pois sitä päältä. Niinkö? Et se tekee sen. Löydettiinhän sitä risukkoa ja vähän vaaran tynkääkin. Siellä osa tuolla jumissa ja tikuussa ja... Kuulostaa kyllä ihan, tuolla ainakin jompikumpi niistä turpoistakin. Niin onkin, joo.
mikäs sen makeampi näin ajopäivän jälkeen. Alkaa saunomajuuri hommi. Ruotti saa hyvät hommat täällä, ei tyhjää kulka. Värkätäkö? No, ruutathan sinne, niin kyllä kohta jysähtää. Kyllä vain jysähti. Tälle päivään saatiin jokkerttikin reissuja. Niin että sinut saatiin reissuun tälle kertaa. No. Mä tässä ajattu, kun lähdethän mökille. Joo, kyllähän tässä tuli jo sen verran kaahattua. Lähden mä saunan lämmityksen. Jaa, mitä jäpä duun? Vähän kikkimen säätöjä muutetaan. Testataan. Joo. No. Se on DRT:ssä helppo, kun nämä heilurit, niin totta. Saapii painoa pois ja lisää. Käännykö taas vähän? On kyllä vakit. Sattuu aika mukava keli tälle. Aivan täydellinen keli. Mitä nyt tuossa kymppipakkasta? Ja... Täällä ylhäällä ei tajalla kovin. Lunta on kuitenkin ja. Ihan mukavasti. Kyllä. Matti kelaa tosiaan. Kiitos mä edelleen. Rekkeripiippa. Yksi myös painaa auringon lasku. Mm-hmm.
väreistäkö niin tehu? Oh. Se on turpon ääni ja voima. Joo, vähän ehkä vasemmalle sitä lähtöpaikasta. Puolisaan välissä sitä mäkiin. Vasemmalle ylös vai alas? Hei! Ei se ihan vielä. Joo. Aika hyvää lumi nyt. Mikäs tää on täyteläinen? Mekin olemme vähän vasemmalla täällä, ehkä kohtuullisen ylhäällä jo. Tässä ollaan kaikki neli. Sinua uupu tuli huoli, että mihin mies on joutunut. Se on minusta tuonne. Okei. No minä että kiikutan vähän ylös. Eli te olette tavallaan loppuun kuuset jo melkein. Ei no aivan lopu kuuset vielä, mutta siinä jossakin. Ei aivan huono tämä seuraavakaan päivä. Oli tämä päivä numero 3 sitten, niin aivan kohtalaiset maisemat. Helekketti, kyllä täällä ihmisellä kelepa. Ihan hyvää senssiä. Luntakin on kohtuuella, joku tuommoinen metri, ehkä toista. Aika hyvää, pikkusen kantaa jo. Että jo aivan semmoista läpiästi höttöä, mutta äärimmäisen hauskaa. Ja vähän päästin kikkailemaan ja värkkäilemaan tuossa ja seuraavana etenemme vähän tuonne pitemmälle rinnettä ja tällä viisi. Ei mitään, mutta kun vetoja vaan lisää. Jaha. No. En tiedä mikä siinä oli, mutta pysää. The Strove. Tukki 1, retteri 0, raijetanko poikki, kyllä tukivarsi valmis, suksi on tuolla, ja se siitä. Epitofa rescue mission. Veto. Täällä laittaa sinne alle jotakin pohjan välillä. Tai pystyykö tuo kato? Eikö kääntää niinkö eri asento? Pääskö se vähän niinkö yläviistoon sitten? Saatko se sillä... Niin. Vielä. Jaa, se kai. Nyt. Oh, se joo. Käännetään musta puusta. Joo. Oh. Odotus. Hetkinen. Joo, uudesta. Vielä sitä liinaa. Nyt on väärä kohtaa liinaa. Aah, vittu hauvista ne poikissa. Ota vielä kerran. Oo. Es! Se on jo aika hyy. Parempi kuin uusi. Joo, sehän hyy. Että sä nyt liian mukavasti menis, niin... Ei, itteks se vaan. Ap. Vähän se on jarrukahan. Katkas. Huh, niin se vaan saatiin.
porukalla oikastua ja ajokuntoon. Ei muuta kuule kuin reissupakettiin ja kotia kohti.